Tervetuloa Ekoekolle! Tällä videolla kerromme, mitä biologiset pesuaineet oikein ovat ja miten ne muuttavat käsityksesi puhdistusaineista, joita nyt käytät. Yhteistyökumppanimme A&B Laboratorios perustettiin vuonna 2001 bioteknologiaan pohjautuvaksi yritykseksi. Yrityksen toiminta koostuu innovatiivisten kemiallisten sekä biologisten tuotteiden tutkimuksesta, suunnittelusta että valmistuksesta. Tarjoamme tehokkaita ratkaisuja muun muassa perussiivoukseen, teollisuuden vaativiin puhdistustöihin sekä elintarviketeollisuuden tarkoin määritellyihin puhtaanapitoprosesseihin. A&B:n tuotteet ovat ympäristöystävällisiä ja ekosuunniteltuja. Tuotteet lisäävät työturvallisuutta ja tarjoavat ratkaisuja yrityksille tiukentuvassa ympäristölainsäädännössä. Työntekijöiden tyytyväisyys niin puhtauteen kuin tuotteiden toimivuuteen on huipussaan. Lisätuna siivoustyöhön käytettävä aika lyhenee. Miten biologiset tuotteet eroavat perinteisistä liuotinpohjaisista tai muista ekologisista tuotteista? Ensin haitalliset kemikaalit on poistettu. Etsitään niiden tilalle luonnosta korvaavat tehoaineet ja yhdistetään ne kuhunkin likatyyppiin. Tässä työssä auttavat yli 20 vuoden kokemus puhdistusaineiden valmistuksesta sekä tiivis yhteistyö eri tuotantolaitosten ja tehtaiden kanssa. Viimeistelyvaiheessa juuri oikeat entsyymit ja mahdolliset mikrobit yhdistetään pesuliuokseen. Kaikki puhdistusaineemme ovat ekosuunniteltuja. Tämä tarkoittaa, että tuote on ympäristölle parempi vaihtoehto aina suunnittelusta kierrätykseen asti. Koko A&B:n tuotantolaitos on ekosertifioitu ja tuotteet ovat ennen kaikkea suunniteltu toimimaan yritysten vaativassa käytössä. Haluatko tietää enemmän? Ota yhteyttä asiakaspalveluumme tai vieraile verkkosivustollamme. Autamme sinua kaikissa yrityksesi puhtaanapitoasioissa.